Tervetuloa Uniliiton Nukutaan podcastin pariin. Tässä jaksossa meillä on aiheena univalverytmin häiriöt. Ja mä olen Johanna Kivinen ja mulla on täällä asiantuntijana Emil Partinen. Tervetuloa Emil mukaan tähän jaksoon. Kiitos kutsusta. Kerrotko hieman itsestäsi sun taustasta ja ammattitaidosta tähän aiheeseen liittyen? Joo. Mä oon tosiaan lääkäri. Mä työskentelen Helsingin Uniklinikalla. Pidän siellä vastaanottoa, hoidan kaikenlaisista unihäiriöistä kärsiviä potilaita. Tämän lisäksi mä työskentelen Helsingin yliopistolla Meilahden sairaalassa, neurologian klinikassa ja lisäksi toiminnallisten häiriöiden klinikassa. No se on Pasilassa se yksikkö. Mä oon työskennellyt aika pitkään unihäiriöiden parissa ja sitten mulla on myös kokemusta psykiatrian puolelta. Joo, kiinnostava tausta. Kiva, että oot tullut jakamaan sun asiantuntijuutta tänään meidän kanssa. Jos aloitetaan ihan sillä, että mennään asiaan, niin mitä ihmettä sillä tarkoitetaan, jos on univalverytmin häiriö? No univalverytmin häiriö on, tai jos puhutaan ylipäätänsä, että sulla on häiriö, niin se tarkoittaa sitä, että sä koet, että siinä on jonkinlainen ongelma. Eli meillä on tietty univalverytmi, joka koostuu siitä, että vuorokauden aikana me ollaan tietty osa valveilla ja tietty osa tästä vuorokaudesta unessa. Ja silloin tämä meidän oma univalverytmi ei oikeastaan niin kuin sovellu siihen toivottuun tai niin kuin ympäristön olettamaan univalverytmiin. Eli esimerkiksi jos sun täytyisi herätä aamulla tiettyyn kellonaikaan opiskelemaan tai töihin tai tapaamaan sun ystäviä, niin sulla voi olla aamulla vaikeuksia herätä siihen toivottuun kellonaikaan. Voi olla, että sä heräät liian aikaisin. Sulla voi olla päivällä poikkeavaa uneliaisuutta, sä voit olla poikkeava väsynyt tai sitten illalla, kun on aika mennä nukkumaan, niin joko sä et tahdo nukahtaa siihen oikeaan aikaan tai silloin, milloin sun pitäisi nukahtaa tai toisaalta voi olla, että sä oot liian aikaisin liian väsynyt. Eli se niin kuin haluttu univalverytmi poikkeaa siitä, mikä niin kuin sopii sinulle itsellesi. Joo. Kuinka laajasta asiasta me puhutaan, jos ajatellaan, että on, niin kuin, ajatellaan vaikka ihan diagnostiikan kautta tätä univalverytmihäiriöitä? Joo, no siis voisi sanoa, että meillä jokaisella on niin kuin univalverytmi. Että univalverytmi on oikeastaan se, niin kuin, mikä niin kuin näyttäytyy ulkopuolelle. Ja sitten tämä univalverytmi säätelee meidän vuorokausrytmi, joka on sitten enemmän tämmöinen niin kuin sisäsyntyinen. Voisi sanoa niin kuin, enemmän niin kuin biologisesti määräytyvä rytmi. Nämä on tosi voimakkaasti tällaisessa yhteisvaikutuksessa, eli se ympäristö vaikuttaa tosi paljon siihen meidän omaan vuorokausrytmiin ja univalverytmiin. Ja jos me mietitään niin kuin yleisöltä, niin jokaisella meistähän on tietenkin oma rytmi. Mm. Se voi vaihdella vuoden aikojen mukaan. Ootko lomalla, ootko töissä, minkälaisia töitä teet, teetkö aamu-, iltavuoroja, vuorotöitä. Että nämä niin kuin vaikuttaa siihen. Myös toki sitten niin kuin työnkuva voi vaikuttaa siihen sillä tavalla, että jos me katsotaan vaikka työikäisiä henkilöitä, jotka tekevät vuorotyötä, niin heillä on huomattavasti enemmän univalverytmin häiriöitä verrattuna sitten taas niin kuin yleisväestöön. Mutta yleisväestössä niin sanotaan noin niin kuin 10% voisi sanoa, että heillä niin kuin on ehkä niin kuin univalverytmin häiriöt. Vähän riippuu siitä, että minkälainen otanta meillä on ja minkä ikäisiä me tutkitaan. Esimerkiksi niin kuin nuoremmilla niin kuin on erityyppinen univalverytmi verrattuna sitten niin kuin vanhempiin, että se myös muuttuu sun iän mukana. Esimerkiksi vaikka niin kuin ihan pikkulapsellahan niin kuin ei vastenlapselle ei ole univalverytmiä, että se tasaantuu sitten niin kuin lapsuusvuosina ja sitten seuraava iso muutos on sitten teini-iässä, että kun sä tulet murrosikään, niin sitten sun univalverytmi yleensä myöhästyy tosi voimakkaasti, että pikkulapset voi herätä ennen vanhempia, mutta sitten teini-ikäinen ei ikinä herää ennen hänen vanhempiaan. Ja sitten taas mummot ja papat voi herätä aika aikaisinkin. Että sitten se aikaistuu vanhemmiten. Se riippuu myös siitä iästä. Jos me mietitään esiintyvyyttä, niin ainakin tällaisilla niin kuin erikoissairaanhoidon poliklinikoilla niin kuin unettomuustutkimuksissa univalverytmin häiriöt on itse asiassa aika yleisiä. Eli ne on ehkä niin kuin niitä, joita ei sit niin osata etsiä unettomuusoireen taustalta. Mutta yleisväestössä niin ei ole niin yleisiä. Joo. No miten kun tässä päästiin tällaiseen termiin kuin luonnollinen unirytmi, että se on niin kuin yksilöllistä, niin milloin me voidaan ajatella, että tämä on niin kuin, voidaan puhua häiriöstä? Tai että no oikeastaan silloin, kun se niin kuin häiritsee sua, että
että vaikka sulla olisi niin kuin hyvinkin poikkeava tai niin kuin meidän ehkä sosiaalisista normeista poikkeava vuorokausrytmi, niin jos sä oot vaikka lomalla, niin se ei välttämättä häiritse sua ollenkaan. Tai sitten jos sä teet sellaisia hommia, missä sillä rytmillä ei ole merkitystä. Tuossa voit vaikka, niin kuin, jos sulla on tosi viivästynyt unijakso, niin tuossa voit vaikka työskennellä yöaikaan, niin se ei välttämättä tule ongelmaksi. Mutta sitten taas, jos sun pitäisi herätä tosi aikaisin, että et niinku se ympäristö pakottaa sut tiettyyn muottiin, niin sit se usein tulee ongelmaksi. Tai sitten jos sulla on se oma toive, että hei, että nyt mä haluaisin olla aamuvirkkuja käydä joka aamu niinku lenkillä, niin sit se voi olla ongelma. Et se riippuu tosi paljon siitä ympäristöstä, koska se tulee niinku häiriöasteiseksi. Ja toisaalta sitten myös siitä, että miten sä itse koet, että miten se sua häiritsee. Tai sehän voi olla, että se häiritsee sun läheisiä eikä ollenkaan sua itseäsi. Aivan. Mitä sitten, jos alkaa ajatella sitä, että nyt mulla on haasteita tämän mun univalverytmin kanssa ja haluaisi siihen apua, niin onko se ensimmäinen osoite mennä sinne omaan terveyskeskukseen vai mistä sitä apua kannattaisi lähteä asiaa hakemaan? Joo, jos sitä halutaan selvittää, niin kyllä mä hakeutuisin ensiksi ihan omalle terveyskeskuslääkärille. Tai toisaalta sitten, jos sulla on työterveyshuolto, niin voi hakeutua työterveyteen. Toki niin kuin yksityiselläkin voidaan hyvin lähteä selvittelemään niin kuin univalverytmin häiriöitä. Et siitä mä lähtisin liikkeelle. Miten sitä sitten yleensä tutkitaan ja hoidetaan, niin alkuun toki haastatellaan sut, vähän kartoitetaan, että onko sulla jotain muita piirteitä tai ominaisuuksia tai sairauksia, jotka voi kulkea tässä mukana. Ihan nyt vaikka esimerkkinä, niin jos sulla on viivästynyt unijakso, niin se aika usein kulkee käsi kädessä tällaista niin kuin aktiivisuuden ja tarkkaavaisuuden säätelyn vaikeuksien kanssa. Et jos sulla on tällaisia niin kuin ADHD-piirteitä, niin sitä aika usein sit sulla on viivästynyt unijakso, mutta on myös niin kuin muita tällaisia yhteyksiä. Mitä sitten siellä vastaanotolla tehdään, niin siellä tosiaan siis keskustellaan vähän taustasta, kartoitetaan sitä, että kuinka niin kuin uusi, vanha ongelma se on. Käydään vähän läpi, miten ympäristö vaikuttaa siihen esityksiin, missä tilanteissa, kuinka pitkäkestoisena, minkälaista haittaa siitä on sulle. Onko se just esimerkiksi enemmän tämmöisenä niin kuin viivästyneenä, että sä et tahdo saada illalla unta silloin, kun sä haluisit aamulla, et tahdo herätä silloin, kun sun pitäisi herätä, mihin aikaan sulla on väsymystä ja tämän tyyppisiä asioita. Ne tutkimukset, mitä sitten yleensä tehdään, kun kartoitetaan näitä oireita, niin yleensä tehdään täytetään univalvepäiväkirjaa, että siinä ihan päiväkirjanomaisesti pidetään kirjaa siitä, että mitä sä teet eri vuorokauden aikoihin, mihin aikaan sä meet nukkumaan, mihin aikaan sä niin kuin itse arvioit, että sä nukahdat, heräilet sä yöllä, mihin aikaan sä heräät aamulla, minkälaisia päiväaikaisia oireita sulla on. Näitä olisi hyvä tehdä vähän pidemmän aikaa, että jos me mietitään univalverytmin häiriöitä, niin silloin ihan sellaisesta lyhyestä unipäiväkirjan pitämistä, se on niin kuin hyvä. Sitten toki siinä pitää myös huomioida se, että mitä sinulla silloin tapahtuu, että jos sulla on vaikka joku tietyn tyyppinen vuorotyö ja tietyn tyyppisiä niin kuin vuorotyöaikoja just sen univalverytmin seuraamisen aikana, niin sehän vaikuttaa tosi paljon siihen löydökseen, että sen takia just tämmöiset pidemmät seurannut on hyviä. Ja jos olisi mahdollista tehdä se loma-aikaan, niin sehän olisi tosi, tosi hyvä, mutta se ei sitä aina ole mahdollista. Tämän lisäksi me sit mielellään seurataan myös tällaisella aktigrafirannekkeella. Se on tämmöinen niin kuin aktiivisuusranneke, jolla me niin seurataan kiihtyvyysantureilla sun päiväaikaista ja yöaikaista aktiviteettia. Se korreloi itse asiassa tosi hyvin myös sit niin kuin sun uneen ja siihen, että milloin sä nukut, milloin sä oot valveilla. Ja täällä voidaan arvioida sit sun vuorokausirytmiä. Me voidaan tehdä vielä tarkempia tutkimuksia. Joskus tehdään ihan tällaisia kattavia unitutkimuksia. Niin on toki sitten kalliimpia tutkimuksia. Niillä voidaan sitten myös arvioida sit sitä, että miltä tämä sun unihäiriö näyttää. Harvoin kliinisessä työssä käytetään lämpötilamittauksi, mutta semmoisiakin voisi periaatteessa tehdä, että mitä taas vuorokautista lämpötilaa. Me havaitaan siellä muutoksia ja sitten ne käyttäytyy eri tavalla riippuen siitä, minkälainen sun vuorokausrytmi on. Melatoniinimittauksia voitaisiin tehdä. Meillä on tämmöinen luontainen melatoniini. Profiili, joka riippuu myös siitä, että minkälainen sun unijakso on. Eli tavallisesti meille tulee tämä tämmöinen melatoniinipiikki siellä illallinen nukkumaan menoa. Silloin niin kuin puhutaan niin kuin auringonlaskun aikaan. Eli siellä se nimi on tämmöinen dim light melatoniin, on sitten tämmöinen hämärän valoaikaan tuleva melatoniinipiikki. Niin se myös sitten niin kuin muuttuu sitten sen mukaan, että mikä tämä sun oma rytmi on. Siinä on aika niin kuin paljon asioita, mitä me voidaan selvittää ja tutkia, mutta niin kuin haastattelututkimuksella, vähän taustan kartoittamisella, univalvepäiväkirjalla
päästään aika pitkälle jo. Joo, hyvin kiinnostavaa. Miten sitten, kun lähdetään tutkimaan tätä, ja meillä vilahtikin tässä jo tällainen termi kuin viivästynyt unirytmi, niin mitä tarkoittaa viivästynyt unirytmi, ja onko muita tällaisia univalverytmin, mitä voidaan nyt sanoa ehkä sitten häiriöiksi? Kun... Joo, kyllä. Eli siis tosiaan meillä niin kaikilla on tietty univalverytmi, ja sitten jos se niin poikkeaa siitä niin sosiaalisesta normista ja se sua häiritsee, niin sitten me voidaan, ja se on pitkäkestä, niin voidaan puhua tämmöisestä univalverytmin häiriöstä. Ja näitä univalverytmin häiriöitä on juuri viivästynyt unijakso, eli silloin se uni ei tule vielä silloin, kun se pitäisi tulla. Ja sitten voi olla vaikea, tai usein on vaikeuksia herätä aamulla. Että se sun niin kuin oma uni ajoittuu myöhäisempään, kun me haluttaisiin, että se ajoittuu. Tosi niin kuin vaikeissa tapauksissa voi olla, että sä et saa unta ennen kuin vasta aamulla. Ja sitten voi olla niin kuin ihan mahdoton herätä sitä aamulla silloin, kun pitäisi herätä. Tai jos sä herät, niin sitten sä oot ihan tosi väsynyt. Sitten voi olla aikaistunut unijakso, silloin sä oot tosi väsynyt illalla ja sä heräät liian aikaisin. Eli tavallaan tämmöinen niin kuin hyvin aikainen aamuherääminen voi olla niin kuin viite siitä, että sulla voi olla aikaistunut unijakso. Tämä on vähän harvinaisempi kuin tämä viivästynyt unijakso. Sitten meillä voi olla tämmöinen epäsäännöllinen unijakso, eli se voi vaihdella se nukahtamisaika. Ja sitten meillä voi olla tämmöinen niin kuin tahdistumaton unijakso, jolla me puhutaan tämmöistä, niin kuin, että se sun sisäinen kello on niin kuin vähän eri kuin tämä 24 tuntia, ja silloin se niin kuin juoksee se sun niin kuin unijakso. Eli sä esimerkiksi tänään nukahdat 12, huomenna 1, sitten 2-3, että se juoksee ympäri. Ja sitten usein täällä tuleekin sit välillä sit sellaisia, niin kuin, että voi olla, että sä valvot ihan koko yön, ja sitten vasta menet sit seuraavana iltana nukkumaan. Sitten kaamos, unettomuut, joo, se periaatteessa menee myös näihin samoihin luokkiin. Sitten meillä voi olla ihan jetlagia, eli aikaerorasitusta, joka on myös univalverytmin häiriö. Sen toki aiheuttaa se ympäristö, että sä matkustat tai muutat niin kuin eri aikavyöhykkeelle. Ja sitten vielä vuorotyö, unettomuus kanssa kuuluu näihin, että se on sitten niin ympäristön aiheuttamaa. Joo. No mitä sitten, kun ihminen hakeutuu avun piiriin ja haluaa saada jotakin apua näihin, että jotenkin ehkä saada sitä unirytmiä vaikka lähemmäksi sitä, mikä on tällainen yhteiskunnallinen normi, niin voidaanko näitä jotenkin hoitaa tai niin kuin korjata näitä unirytmiä? Joo, siis kyllä on niin kuin paljonkin, mitä voidaan tehdä. Että toki niin kun me voidaan yrittää muokata sitä ympäristöä sulle soveliaaksi. Mm. Sitten voidaan keskustella esimerkiksi opiskelupaikassa, työpaikassa, no toki perheenjäsenten kanssa, jos perheenjäsenet tosi häiritsee. Että voidaanko me niin kun tavallaan muokata sitä ympäristöä sulle sopivaksi. Että esimerkiksi onko se mahdollista, että sä menet myöhempään töihin, onko se mahdollista, että sä vaikka et tee yötöitä, jos se ei sulle sovi. Että tämä olisi niin kuin se ykkösjuttu, mutta sitten usein se ei ole mahdollista tai sitten se ei ole siinä määrin mahdollista, että se sopisi ihan sitten sulle niin kuin loppujen lopuksi. Niin sitten me pyritään muokkaamaan sitä sun omaa rytmiä. Kyllä sekin onnistuu toisaalta, mutta sitten siinäkään ei pidä semmoisen ihan niin kuin täydellisyyteen pyrkiä, että sitten sä aina nukahtaisi tilalle just silleen niin kuin ehkä ihan siihen aikaan, kun sä oikeasti haluaisit. Jonkinlainen kompromissi sitten siinä pitää löytää. Joo. Onko nämä univalverytmin asiat sellaisia, että jos nyt puhutaan siitä, että poikkeaa sellaisesta yleisestä normista, että reippaana olisi 8-4 joka päivä töissä, niin onko nämä sellaisia, mitä ihmisillä on ikään kuin aina ollut kautta historian, tai vai onko tämä jotain, mikä on kehittynyt sen takia, että meillä on jonkinlainen tietynlainen yhteiskuntamalli tai odotus? Joo, kyllähän siis ympäristö niin kuin vaikuttaa tosi paljon tähän, ja ihan jo vaikka joku hehkulampun keksiminenkin on niin kuin vaikuttanut aika paljon meidän rytmiin. Niin kuin, tässä on niin kuin erilaisia teorioita taustalla. Jos me katsotaan niin kuin ylipäätänsä, miten eri eläimet toimii, niin yleensä niin kuin eläimet niin kuin on valveilla silloin, kun heillä on elämän kannalta kaikkein niin kuin parhaat edellytykset. Esimerkiksi kun ravinnon hankkimiseen, lepakot on yöllä hereillä, lepakot niin kuin metsästää ravintoa. Ei niinkään niin kuin näönvaraisen aistin perusteella, vaan sitten niin kuin äänen perusteella, että lepakot siksi valvoo yöllä, että ne saa silloin paremmin ravintoa. Ihmiselle näönvarainen aisti on aika tärkeä, niin siksi ihmiset on enemmän niin kuin päiväeläimiä. Kukat esimerkiksi tarvii auringonvaloa, kukat yleensä avaa terälehdet päivällä, voi sulkea terälehdet yöllä, voi liikkua auringon mukaan, että valo on niin kuin kukille aurinko. Meillä on tavallaan niin kuin erilaisia rytmejä, ja se niin kuin tulee siitä, että minkälaisia
eläimiä tai eliöitä me ollaan. Sitäkin on niin kuin pohdittu, että onko meistä tavallaan niin kuin sisäänrakennettu vähän tällaisia erilaisia rytmiä siksi, että tavallaan meidän niin kuin yhteiskunta niin kuin ehkä toimii paremmin, jos meillä on osalla niin kuin vähän poikkeavia rytmejä sit valtavirrasta, että jotkut on valvonut yöllä ja jotkut on valvonut päivällä ja näin, että sekin on niin kuin yksi teoria tässä taustalla. Että semmoinen tietoinen vaihtelu on kyllä niin kuin periaatteessa niin kuin yhteiskunnan kannalta ihan hyväkin asia. Itse nyt mä en unohdin sun kysymyksen, mikä se oli? Joo, kysymys oli, että onko näitä univalverytmipoikkeavuuksia ollut niin kuin aina ja miten se niin kuin muodostuu se ihmisen rytmi, kun nykyyhteiskunnassa eletään tosiaan aika paljon sen ehkä 8-4 rytmin kanssa. Ja kyllä niitä on niin kuin ollut kyllä pitkään. Ja mutta sanotaan niin kuin nykyään haasteiksi toki tulee se, että me eletään aika niin kuin hektisessä yhteiskunnassa. Meidän pitäisi olla aika niin kuin hereillä koko aika. Jos me mietitään tällaista niin kuin nykyistä toimistotyökulttuuria, niin semmoisia taukoja voi olla aika vaikea pitää, päiväunia voi olla aika vaikea ottaa. Se voi olla aika niin kuin voimakkaastikin rytmitetty se sun työnkuva, niin kyllähän se aiheuttaa semmoista aikamoista, niin kuin, aikamoisia rajoja sille, että minkälainen semmoinen oma rytmi sitten on soveliasta tässä yhteiskunnassa. Mutta toisaalta sitten taas samanaikaisesti, niin meidän kaupat on 24 tuntia auki, me ollaan netissä 24 tuntia, että myös me voidaan niin kuin tehdä asioita niin kuin oikeastaan koko vuorokauden ympäri. Et kyllä niin kuin samaan aikaan nämä on niin kuin pitkäkestoisia ongelmia, että on ollut niin kuin aina, mutta toisaalta meidän nykyyhteiskunta kyllä antaa tai niin kuin aiheuttaa semmoisia tietynlaisia haasteita. Joo. No mites jos ajatellaan niin kuin kansainvälisesti? Meillähän Suomessa vaihtuu vuoden ajat reippaasti ja meillä valon määrä vaihtelee todella paljon vuoden aikojen suhteen. Niin onko meillä jotenkin Pohjoismaissa enemmän tällaisia poikkeavuuksia kuin vaikka Etelä-Euroopasta, mutta onko täällä jotain tällaista kansainvälistä? Joo, kyllä me vähän eletään tämmöisessä pimeydessä talvella ja sitten niin kuin kesällä tämmöisessä valossa, jotka kyllähän se aiheuttaa kyllä, että nämä vuoden vaihtelut, valonmäärän vaihtelut aiheuttaa kyllä sitten niin kuin haasteita, että puhutaankin just tämmöisestä kaamosunnettomuudesta, joka tähän liittyy. Kliinisesti se niin kuin harvemmin tulee ongelmaksi, että siitä aika usein niin kuin itse tunnistetaan, mutta kyllä on niin kuin meillä tällaisia haasteita. Ja nythän tämä on tosi ajankohtana, kun puhutaan tästä, että lopetetaanko me kellon siirtäminen ja mihin me sitten siirrytään, että siirrytäänkö me pysyvään kesäaikaan vai pysyvään talviaikaan. Ja tokihan sitten tässä niin kuin me ollaan kaikki vähän sidonnaisia sen päätöksenteon suhteen, koska meillä on se tietty oma rytmi, että aamuvirkut haluaisi toki herätä aikaisemmin ja sitten iltavirkut ei niin kuin missään nimessä haluaisi herätä aikaisemmin. Mutta sitten se on niinku poliitikkojen päätös, että kumpaamme sitten siirrytään. Tokihan sitten siinä pitää ottaa muut maat ja kansainvälinen kauppa ja tämmöinen kanssa huomioon, että liikenneturvallisuus ja turvallisuus ja hyvinvointi. Että se ei ole niin yksinkertainen kysymys. Joo. Mutta jos mietitään sitä aamuvaloa, se kirkasvalulamppukin tässä meillä jo kävi jossain vaiheessa esillä tuota aamuaurinkoa, niin minkälainen merkitys sillä on siihen meidän tahdistumiseen? Tosi iso. Eli niin kun jos me katsotaan, mikä meidän rytmiä tahdistaa, niin valolla on hirvittävän suuri merkitys. Eli meidän aivoissa tämmöisessä suprakiasmaattisessa tumakkeessa, joka on tuolla hypotalamuksen alueella tai molemmin puolin, niin kuin nyt mä en tiedä, mikä tämä nimi on suomeksi, mutta on tämmöinen niin kuin kiasma, niin sen yläpuolella on nämä tumakkeet ja sinne tulee niin kuin signaalia ympäristöstä valon määrästä. Eli silmät aistivat valoa, sieltä tulee signaali sun suprakiasmaattiseen nukleukseen ja sitten sieltä säädellään vuorokausirytmiä, että se valo tahdistaa meidän rytmiä. Ja on todettu, että varsinkin niin kuin aamulla tapahtuva tai aamulla havaittu valo on niin kuin tämmöinen voimakas tahdistava tekijä, joko niin kuin rytmittää sitä, aikaistaa sitä tai myöhästää sitä. Ja esimerkiksi niin kuin tämän takia, että jos me siirryttäisiin niin kuin aikaisempaan rytmiin, niin silloin se aamuvalo tulisi niin kuin myöhemmin, jolloin me ajatellaan, että se olisi niin kuin huono osu rytmin ja hyvinvoinnin kannalta. Sitten päiväaikaan meillä on vähän tämmöinen niin kuin kuollut alue, että niin kuin päivällä puolen päivän jälkeen satuvalo ei ihan hirveästi vaikuta tähän meidän rytmiin. Ja sitten taas illalla satuvalo sitten taas niin kuin myöhästää sitä rytmiä. Mutta se aamuvalo on niin kuin kaikkein tärkein tahdistava tekijä. Ja sen takia just, että jos mietitään niin kuin kirkasvalohoitoa, niin se pitäisi ottaa niin kuin aamulla hyvin mielellään hyvin aikaisin. Että aina niin kuin ennen 10 ja mielellään ihan joskus 7 aikaan, että se niin kuin tahdistaa meitä tosi voimakkaasti. Että siksi olisi tavallaan niin kuin hyvä herätä auringon nousuun. Ja talvellahan tätä ei niin kuin tapahdu niin, Suomessa. Et sä oikeastaan voi herätä Suomessa talvella auringon nousuun. Tai no okei, riippuen toki elämänvaiheesta ja näin. Mutta. Mm.
Mitä muita tällaisia hoitomenetelmiä on sitten, kun tämä kirkasvalolamppu tahdistamaan tätä omaa rytmiä? Kirkasvalohoito on yksi. No ensinnäkin niin kuin yhdelläkään yksittäisellä hoidolla me ei niin kuin saada ihmeitä aikaa. Me yhdistetään kaikki ja sitten tehdään niin kuin suunnitelma, että mikä se meidän tavoite on. Kirkasvalossa me käytetään melatoniinia. Melatoniini on siis pimeä hormoni, jonka erityistä kanssa tämä suprachiasmaattinen nukleus säätelee. Sitä erittyy käpyrauhasesta. Ja melatoniini rupeaa erittymään sitten illalla, eli siis valo niin kuin estää melatoniinin eritystä. Ja sitten kun ei tule niin kuin illalla enää valoa, niin sitten melatoniini rupeaa erittyä. Siitä huolimatta, vaikka me oltaisiin täysin pimeässä huoneessa, niin meillä on silti tämmöinen niin kuin melatoniinin eritysprofiili. Että se on myös niin kuin sisäsyntyinen se melatoniinin eritysprofiili, mutta valosta inhiboi. Ja melatoniinin ottamisella illalla, eli jos me otetaan niin kuin suun kautta melatoniin, niin se on oikein ulkopuolista melatoniin, niin voidaan niin kuin säädellä keinotekoisesti melatoniinipiikki, joka säätelee meidän rytmiä. Sitten se kanssa ajoitetaan sitten sen niin kuin toivotun rytmin mukaan. Sitten melatoniin ei koskaan saisi ottaa hirveän myöhään illalla, että ei mielellään kello 10 jälkeen, ei missään nimessä kello 11 jälkeen, että sitten se lähtee viivästyttää sitä rytmiä, mutta sitten se aina määritellään yksilöllisesti. Ei voi sanoa silleen nyt niin kuin suoraan, että mihin aikaan se pitäisi ottaa. Tiettyjä sääntöisiin on, että pari tuntia ennen nukkumaan minun aikaa, jossain tapauksessa tunti ennen nukkuma-aikaa, sitten aikarasitusta hoidetaan, niin sitten se on niin kuin tässä tunti ennen sit sitä toivottua nukkumaan minun aikaa sitten siellä kohden maassa. Mutta siinä on niin kuin yksilöllistä vaihtelua, mihin aikaa sitten suositellaan ottamaan. Mutta yleensä niitä pieniä annoksia suositellaan käytettäväksi, että jos apteekista käy ostamassa itsehoitotuotteena, niin yleensä näissä 1 mg paikkeille. Ne on ihan hyviä annoksia kyllä. Joo. Ja onko niin sitten, että nämä digilaitteet nimenomaan häiritsevät tätä melatoniinin tuotantoa, jos niitä illalla käyttää? Joo, kyllä niin kuin sitä on ihan sille tutkittu, että minkälainen valon lähde riittää niin kuin estämään melatoniinin tuotantoa. Niin kyllä itse asiassa aika vähänenkin valo riittää siihen, mutta loppujen lopuksi se on aika pieni se vaikutus. Nykyään puhutaan tosi paljon niistä niin kuin digilaitteista, niiden vaikutuksista, näyttöpäätteiden vaikutuksesta, mutta se on aika pieni se vaikutus. Myös se, että kuinka voimakkaasti aktivoivaa se toiminta on. Eikö niin, että jos sä luet jotain tosi jännää kirjaa, vaikka sä olisit hämärässäkin huoneessa, niin se voi aktivoida sua. Ja sitten taas joku toinen nukahtaa television ääreen, vaikka siellä olisi kuinka jännä TV-alue. Se on tosi yksilöllistä, että tavallaan sen, niin kuin, sen stimuluksen aktivaatio on myös tosi tärkeässä roolissa. Ja jos mietitään niitä tekijöitä, siinä on se valo, sitten on melatoniin, no sitten toki meidän päiväaikainen käyttäytyminen, miten me käyttäydytään päiväaikaan, mihin aikaan meidän pitää herätä, mihin aikaan me ruokaillaan, mitä me syödään, mihin aikaan me liikutaan. Ylipäätään se ulkopuolinen aktivaatio vaikuttaa siihen, tavat vaikuttaa siihen, miten me tavallaan niin kuin eletään, miten säännöllinen rytmi meillä on, vaikuttaa siihen. Lämpötila vaikuttaa siihen. Eli tavallaan me voidaan myös keinotekoisesti vähän lämpötilaa säätämällä vaikuttaa sitten, mihin aikaan me rupeaa väsyttää. Siinä on niin kuin paljon eri tekijöitä, mutta tärkeimmät on se valo, melatoniini ja säännöllinen rytmi ja siitä aktivaatio. Joo. Meillä olisi täällä pari yleisökysymystä. Voitaisiin mennä niihin seuraavaksi, mitä on saatu tähän aiheeseen liittyen. Okei, katsotaan. Joo. Tai kuunnellaan. Joo. Täällä on tällainen nimimerkillä Eltsu kirjoittanut, että luontainen unirytmi on niin kuin 2 yöllä alkaa ja jatkuu 10:00. Ja tässä kysytään, että onko lähes 60-vuotiaan järkevää tehdä työtä, jossa pitää herätä liian aikaisin verrattuna luontaiseen unirytmiin. Jatkuva univaja on mielestäni vaarallista. Onko näin? Joo. No tässä on niin kuin pari juttua, että Et se riippuu aika paljon siitä, että mitkä sun omat arvot on. Et jos me katsotaan yksilötasolla niin kuin sitä riskiä, että jos sulla on oma luontarytmi olisi niin kuin 2-10, niin nyt tässä ei sitä niin kuin tarkennettu, että kuinka aikaisin sun pitäisi herätä. Että jos sulla olisi sellainen työ, mihin sun pitäisi herätä joskus 4 aamulla, niin sitten se olisi aika voimakkaan tai niin kuin poikkeavan aikaista siihen sun omaan rytmiin nähden. Niin sitten mä ehkä niin kuin pohtisin, että onko se niin kuin kannattavaa. Se riippuu vähän siitä työn luonteesta, että kuinka tarkkaavainen sun täytyy olla siellä työssä ja tavallaan, että miten sä pärjäät sen kanssa. Onko se jatkuvaa? Onko sulla väliä pidempiä taukoja? Voit sä pitää taukoja töissä? Tuohon on niin kuin ihan tosi vahvaa vastausta. Vaikea sanoa.
yksilötasolla ne terveydelliset haitat siitä, että esimerkiksi jos luotat nyt myös siis 2-10, ja jos sun pitäisi mennä vaikka 8 töihin, niin yksilötasolla se haitta ei ole hirveän iso. Että et okei, sä oot väsynyt, mutta sanotaan sellaisia niin kuin suuria terveydellisiä haittoja tämmöisestä kuitenkin päiväaikaan tapahtuvasta työstä ei ole. Että enemmän sitten tämä niin kuin yötyö aiheuttaa näitä voimakkaita terveydellisiä haittoja. Että sitä mä en ehkä pitäisi tässä niin tärkeänä, mutta toisaalta sitten 60-vuotiaan rytmi on joustamattomampi kuin nuoren rytmi, että siitä voi tulla kyllä huomattavia haasteita siitä niin kuin pienestäkin heitosta siinä työn aiheuttamassa toivotussa rytmissä verrattuna siihen omaan vuorokausrytmiin. Joo. Ehkä mä en sanoisi, että älä tee töitä tämän takia, mutta enemmänkin, mitä me voidaan tehdä, että se onnistuisi se työtä. Joo. Tässä oli vielä just järkevä kysymys, jatkokysymys, onko järkevää pyrkiä töihin, jotka alkavat myöhemmin, ja onko mahdollista, että lääkäriltä saisi jonkun tällaisen puolon siihen, että voisi esittää vaikka, että saisi iltapainotteista työtä, ja onko tähän jotain niin kuin diagnoosia mahdollista kyllä, saada? Kyllä, molempia oikeastaan kyllä. Kyllä niin kuin lääkäri voi semmoisen niin kuin puolon aiheuttaa, jos se diagnoosi on tehty asianmukaisesti, tai lääkäri voi antaa puolon, jos diagnoosi on tehty asianmukaisesti, että siihen on mahdollista vaikuttaa työstä riippuen. Ja jos on mahdollista hakeutua semmoisiin töihin, jos voi aloittaa vähän myöhäisemmin, niin joo, sekin on mahdollista kyllä. Joo. Voi olla ihan hyväkin. Joo. Sitten täällä on seuraava kysymys tällainen, että olen virkeimmilläni aina illasta 21-01. Sänkyyn on turha mennä ennen yhtä. Uni ei vaan tule pyörin. Ja sitten joskus 02-04 välillä se uni niin kuin tulee. Ja sitten aamupäivästä väsyttää tosi paljon ja 9 jälkeen torkuttaa. Ja sitten nukahtaa aina uudestaan. Ja se kevyt semmoinen uni jatkuisi helposti yli 10. Ja sitten tulee semmoinen, että on niin kuin pakko nousta, mutta olo on aivan tokkurainen. Niin voiko tässä olla kyse, että on... Tässä on kysytty väärä rytmisyydestä, eli jollain tapaa sitten, että ei olisi, tai että olisi tällainen joku viivästynyt unirytmi tai muuta. Joo, kyllä tämä on niin kuin aika niin kuin tyypillinen oireisto just viivästyneessä unijaksossa, että se vireystila, tarkkaavaisuus yleensä niin kuin kohenee just iltaa kohti, voi olla aika niin kuin huonokin aamupäivällä, toki se on niin kuin, siinä on vaihtelua kaikilla, vaikka ei olisikaan kyse viivästyneestä unijaksosta. Vaikeus saada illalla unta, joo, kyllä. No nyt tässä ei sanota, kuinka pitkäkestoinen tämä oire on, mutta jos me puhutaan näistä univalverytmin häiriöistä, niin sen pitäisi olla pitkäkestoinen, eikä lyhyt oireisto. Ja sitten aamulla vaikeus herätä, väsymys, uneliaisuus aamulla, niin kyllä nämä niin kuin sopisi viivästyneeseen unijaksoon, mutta niin kuin ainoastaan niin kuin näiden tietojen perusteella, niin toki diagnoosi ei voida asettaa, mutta nämä oireet niin kuin voisi sopia siihen, kyllä. Joo, eli kannattaisi ehkä kääntyä sitten. Joo, jos se sua häiritsee, niin joo, kyllä. Joo. No, sitten täällä on vielä yksi kysymys, että mikä olisi paras keino, jos unirytmiä pitäisi aikaistaa? No, jos ainoastaan yksi keino, niin se olisi se valo. Kirkasvalolamput aika kalliita kesällä. Jättää vähän verhot auki. Aurinko nousee aika aikaisin kesällä. Se aikaistaa rytmiä. Kesällä mä käyttäisin sitä. Talvella sitten me ei saada sitä tosiaikaista valoa, niin sitten mä käyttäisin ajastettua kirkasvalolamppua. Ihan tämmöisiä polttimoita voi itse asiassa ostaa ihan rautakaupasta. Siinä on tosi tärkeää se, että se on tarpeeksi kirkas, eli sen pitäisi olla siihen kirkasvalolamppu. Siihen ei riitä mikään kännykän näyttö, eli se pitäisi olla tosi kirkas ja tarpeeksi niin kuin pitkäkestoinen altistus. Se olisi se keino, minkä mä ottaisin käyttöön. Joo. Tässä oli meidän yleisökysymykset ja mä voisin tähän loppuun vielä kysyä, että onko sulla jotain sellaisia terveisiä, mitä sä haluaisit lähettää ihmisille, joilla on näitä univalverytmin heittoja, tai jotenkin onko sulla jotain sellaista terveisiä, mitä sä haluaisit sanoa meidän yhteiskunnalle, jotta tavallaan meidän olisi helpompi elää tällaisten univalverytmin ominaisuuksien kanssa? No tämä niin kuin sun univalverytmi määrittyy pitkälti sun ominaisuuksien perusteella. Ja sitten usein monet potilaat kokee niinku aika voimakastakin syyllisyyttä siitä, että miksi mä en niinku pysty vaikka käymään nyt koulussa tai miksi mä en niinku pysty nukahtamaan illalla. Tai toisaalta sitten just jos on aikaistunut rytmi, niin sit siitä, että kun pitäisi mennä
pitäisi nähdä kavereita tai pitäisi jaksaa olla jossain illallisella ja sitten ei vaan pysty. Niin tavallaan niin kuin sitä, mä toivoisin, että sitä sitten niin kuin syyllistettäisiin niin kuin ihmisiä, että sulla on tietyt niin kuin ominaisuudet, toki se ympäristö niihin vaikuttaa, mutta sulla on tietyt ominaisuudet ja että tavallaan niin kuin kunnioitettaisiin sitä ja niin kuin nähtäisiin, että okei, että siinä voi olla taustalla jotain. Joo, kiitos Emil tästä mielenkiintoisesta keskustelusta. Kiitos. Joo, ja tosiaan jos nämä Univalven rytmin häiriöt kiinnostaa, niin Uniliiton nettisivuilta löytyy lisää tietoa. Ja sitten on tällainen kuin www.unirytmi.fi, epätyypillinen Unirytmi ry-yhdistys, joka on Uniliiton uniyhdistys ja jäsenyhdistys, niin sieltä löytyy muun muassa lisää tietoa aiheesta. Ja aivan mahtavaa, suosittelen itsekin näitä. Joo, hyvä. Kiitos Emil ja kiitos kuulijat ja ensi jaksoon. Kiitos.